löytänyt kultaa ja timantteja. Minä tiedän, missä niissä piileskelee, missä ne oikein ovat. Miltä tuntuu nyt, että ne lähdette nyt Suomesta? Milloin me lähdetään takaisin Suomeen? Ei, me lähdetään takaisin Suomeen. Me ollaan muutettu tänne. Kun mä olin lapsi, mun isoisä kerran sanoi, että jonain päivänä sinä muutat kylmään valkoiseen maahan. Mutta jonain päivänä sinä palaat takaisin kotiin. Tekemään isoja, tärkeitä asioita. So we have something. We have something here. Yeah. Mä tiedän varsin hyvin, että olen vienyt lapseni turvallisesta eurooppalaisesta maasta. Me sanoimme lapsille, että me mennään Somalimaahan kehittämään maata ja rakentamaan uudestaan. Mä en voi luovuttaa tämän kanssa. Mulla on teille pieni yllätys. Vaikka se tarkoittaisi sitä, että tehdään asioita, joita kaikki täällä pitää mahdottomina.